No niin, tämmönen työmaa tässä nyt ois, eli MI16 vuosimalli 87. Tää on, tää on meikäläisellä ollut vuodesta muistaakseni 2001 lähtien ja tosiaan muistaakseni viimeksi ollut leimattu 2010 ja viime startista alkaa olla se noin 5 vuotta aikaa. Seisonut tuossa pihalla, kun ei ole ollut parempaa paikkaa. Ja tämähän jäi oikeastaan vähän keskeeräiseksi projektiksi mulla aikana, että se on turboksi rakennettu, mutta ei ole kunnolliselle ahtopaineelle sitä sit säädetty ja rupes olemaan silloin vähän elämäntilanne sellainen, että ei aika riittänyt tämän tekemiseen ja koritöiden takiahan tää jäi seisomaan. Eli tässä varmasti pahimmat jutut on tuolla pohjan alla sitten tehtävänä. Että aika paljon hitsausta tiossa todennäköisesti, etenkin ton seisonnan jäljiltä. Ja ei siinä mitään, tää on kertaalleen maalautettu tää auto. Ihan periaatteessa pidempään matkaa siistin näköinen, mutta täällä on vähän siellä täällä lakat lähtenyt kuplimaan ja ruostettakin täällä vähän on, että voi se olla, että tää nyt menee sitten vielä maalaushommiksi kiinni. Kunhan nyt sinne asti pääsee. Soittimiakin tänne tuli silloin rakennettua ja no mä itse asiassa eilen ne purin näitä soittimia poikkeen ja tuommoista Diamond Audio etupäätä siellä oli ja ei nyt muuten mitään valtaisa ihmeellistä. Sisusta tähän on vaihdettu 92 autosta, Ruotsin tuontiautosta. Tässähän alun perin sellainen harmaata muovia toi sisusta, niin tää on nyt sit kokonaisuudessaan vaihdettu siihen uudemman mallisen ja suhteellisen virheetön tää sisusta, eli varmaan tarkoitus pitää täys sisusta tässä autossa myöskin sitten lopputilanteessa. Olisihan tässä tietysti vaihtoehtona tehdä sitten tämmöstä full race henkistä setupia, mutta ehkä me pidetään tää retrohenkinen sisusta tässä. Vähän pesujahan toi kaipaa, aika paljon on ryönää kertynyt. Soittimista sen verran, että tässä oli tosiaan, tästä eilen purin näitä poikkeen, niin tämmöiset vaneerikotelot tehty. Suletut kotelot aikanaan upotettu tuohon alkuperäiseen tai istutettu alkuperäiseen ovipahviin. Täällä on ikkunan nostimille paikat ja ne on omassa pikkukotelossaan, eli sitä ei hengitä ulos. Noin toimii ihan yllättävän hyvin kyllä. Ja ei siinä. Ajattelin, että pannahan projekti käyntiin nyt tästä ensin sisustan purku. Katsotaan löytyykö sieltä mitään yllätyksiä mattojen alta ja sen jälkeen sitten tekniikkaa pois keulalta ja sitten pääsis varmaan sitten paremmin sinne pohjan kimppuun. Se oli mikä oli yllättävää, niin kaikki sähköt tuntuu oikeastaan pelaavan ton seisonnankin jäljiltä, että vaikka se on tuossa pihalla ollut, niin en olisi uskonut, että tää jopa yritti lähteä käyntiinkin. Siitä videopätkäkin on tuossa olemassa, mutta bensapumppu vetää tyhjää, ettei siellä ole
bensaa tankissa, mutta sikäli vaikuttaa ihan hyvälle, että ehkä tästä vielä ainakaan ihan kaikki sähköt ei ole kypsänä, että sähkölasit toimii ja kattoluukut ja autokin lupaili vähän käyntiin lähtöä, että vaikuttais sikäli ihan lupaavalle. Ei tarvii metästellä semmosia sähköjohtosarjavikoja välttämättä sitten toivottavasti kovin pitkälti. Jees, mutta ei siinä. Ruvetaanhan tuosta purkuhommia.